Hei ja terveiset täältä Arkeen seurakunnasta ja Jeesus parantaa ja eheyttää Raamattukoulusta. Mun nimi on Petra ja mä haluaisin tänään kiittää kaikkia teitä, jotka olette antanut palautetta näistä aamuvideoista, aamutervehdyksistä. Ja on ollut tosi koskettavaa lukea tätä palautetta ja mä haluaisin nyt ihan erityisesti kertoa eräästä rakkaasta siskosta siellä Suomessa, joka nyt pysyttelee nimettömänä, mutta hän on jättänyt tänne rukousaiheita meille useampia eri aiheita ja niihin on tullut ihania rukousvastauksia. Vielä joitakin vastauksia odotellaan, mutta esimerkiksi taloustilanne oli niinku terveyden ja tämän koronakriisin takia tosi haastava hänellä. Ja Jumala ihanasti on alkanut sitä taloustilannetta kohentaa ja yksi mahtava rukousvastaus oli esimerkiksi se, että ja sellainen oikein rohkaisu hänelle, että kun hän niiden talousvaikeuksien keskellä oli pakko mennä tapaamaan yksityislääkäriä ja hän sitten sen lääkäritapaamisen jälkeen oli odottanut siinä, että lääkäri kirjoittaisi laskun, niin sitten hän lääkäri olikin sanonut, että joo, että mä oon päättänyt, että tästä kerrasta en laskutakaan sua, että hyvää jatkoa, ja sitten vaan lähtenyt, mennyt menojaan. Ja tämä oli ollut sitten tälle siskolle oikein semmoinen rohkaisu, että kyllä Jumala niin kuin vielä auttaa ja on sitten tosiaan auttanut sen jälkeen, että nyt näyttää siltä, että talous saadaan toimimaan näistä haasteellisista asioista ja tilanteista huolimatta. Ja sitten hän oli pyytänyt rukousta myös erään läheisen perheen puolesta, jossa on ollut vaikeutta, tosi vaikeita tilanteita vanhemmilla. Tullut ero tai välit mennyt poikki ja isä poistunut kuvioista ja äitillä psyykkisiä haasteita ja lapset ollut huostaanotossa, niin nyt on vanhempien niin kun yhteydenpito alkanut elpyä, ovat voineet alkaa kommunikoida keskenään ja lapset näyttäisi nyt pystyvän palaamaan takaisin kotiin ja tämän äidin vointi on ollut huomattavasti parempi. Mä olin tosi kosketettu, kun sain lukea näitä rukousvastauksia. Ja haluan ihan tässä saman tien vaan kiittää sua, Jeesus, siitä, mitä sä oot jo tehnyt. Ja me kiitetään, Herra, että sä tuot myös tähän tilanteeseen tälle henkilölle ihan täyden terveyden. Että hän saa kokea koko kehossaan, että kaikki nämä vaivat, sairaudet ja niin kuin kivut ja mitä hänellä on ollut, fyysisiä ongelmia, vaikeuksia, että ne väistyy, niiden valta murtuu Jeesuksen nimessä, että sinä, Herra, olet ristillä kuollut, jotta just hän saisi olla täysin terve ja voida tehdä töitä ja mitä hän kaipaa. Kiitos, Herra, siitä, että sinä avaat tiet ja näytät hänelle niin kuin aivan uudet elämänmahdollisuudet, että hän saa ottaa vastaan parantumista sulta just nyt ja nousta sun voimassa. Ja mä kiitän, Jeesus, myös tästä perheestä, jonka kohdalla sä oot jo tehnyt paljon asioita, että sä, Herra, suojelet ja varjelet heidät ja eheytät tämän perheen ihan kokonaan. Kiitos, että sä erityisesti näitä lapsia suojelet ja heidän sydäntään, että he sais todella kokea sun läsnäoloa, sun läheisyyttä epävarmassa tilanteessa ja kokea sitä, että sinä pidät heistä huolta, vaikka niin kuin oman perheen kohdalla on ollut vaikeita haasteita, niin kiitos, Herra, että sä tuut ja parannat myös heidän haavat ja näiden vanhempien haavat, mitä heillä on elämässä tullut, mitkä on johtanut näihin ongelmiin, mitä he on nyt käynyt läpi. Ja me kiitetään, Herra, siitä, että sun tahto saa tapahtua heidän kohdalla. Että sä, Herra, todella ilmestyt heille ja kohtaat heidät parantajana, pelastajana ja vapauttajana. Annat heille ihan uuden elämän, että perhe saa löytää toisensa ja nousta oikein jaloilleen yhdessä sun kanssa. Isä Jeesuksen nimessä. Ja mulle tästä nyt näistä palautteista tuli mieleen tällainen Raamatun paikka, jonka haluaisin tähän vielä rohkaisuksi jakaa sun kanssa. Paavali kirjoittaa täällä Filippiläiskirjeessä 4 jakeesta 10 ja jakeeseen 13 asti. Hän kirjoittaa näin, että ilahduin suuresti Herrassa, että te vihdoinkin havahduitte huolehtimaan minusta. Siihen teillä on toki ollut halua, mutta ei tilaisuutta. En sano tätä puutteen vuoksi, sillä olen oppinut tyytymään oloihini. Osaan elää niukkuudessa, osaan myös elää runsaudessa. Olen tottunut kaikkeen ja kaikenlaisiin oloihin, olemaan kylläinen ja nälkäinen, elämään runsaudessa ja puutteessa. Kaiken minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Eli
mikä tilanne tahansa sinun elämässä on nyt, joka tuntuu haastavalta ja ehkä koet puutetta tai niukkuutta jollakin elämän alueella, niin Jeesus on se, Pyhä Henki on se, joka haluaa vahvistaa sinua ja antaa sulle sen kokemuksen, että siinäkin tilanteessa sä selviät, koska hän vahvistaa sinua, hän on sun kanssa. Ja et kun hän on sun kanssa, niin sulla on kaikki, mitä sä tarvit, vaikka sä et näe sitä ehkä just nyt. Ja monesti on myös näin, että meillä on, niin kun meillä on mielessä ne tarpeet ja asiat, mitä me tarvittaisiin, ja ehkä lähitulevaisuudessa, ehkä huomenna tai ensi viikolla, ensi kuussa, me tarvitaan ratkaisuja meidän elämään, ehkä meidän taloustilanteeseen, meidän terveystilanteeseen, ihmissuhteisiin, käytännön ratkaisuja, ehkä asunnon kanssa tai työpaikan kanssa. Ja se voi olla mitä tahansa. Ja usein me haluttaisiin se vastaus siihen meidän ongelmaan tai meidän haasteeseen nyt. Mutta Jumala ei tule koskaan liian myöhään ja usein on niin, että Jumala tulee just siihen oikeaan aikaan. Ja hän haluaa auttaa meitä siinä, että me voitaisiin oppia elämään tyytyväisenä. Että me voitaisiin kokea sellaista niin kun tyytyväisyyttä siitä, mitä meillä on. Ja todella kokea, että hän on meidän huolenpitäjä, että se riittää, mitä meillä on. Ja toki me saadaan pyytää lisää, hän on meidän hyvä isä, joka haluaa antaa meille sitä, mitä meidän sydän haluaa ja ennen kaikkea. Ja myös sitä, mitä me tarvitaan tähän jokapäiväiseen elämiseen ja myös ihan arkisia asioita, jotka tuottaa meille iloa. Mutta tyytyväisyys on todellakin niin kun jotakin, mikä tuo ihanan rauhan meidän elämään, kun meidän tarvitsee koko ajan haikailla jotakin muuta tai jotenkin ajatella, että sitten, jos minulla olisi tuo, jos minulla olisi tämä, jos minä olisin saavuttanut sitä ja tätä elämässäni, niin jos mun elämäntilanteeni olisi toinen, niin sitten minä olisin onnellinen ja voisin olla tyytyväinen. Mutta se tyytyväinen alkaa tästä hetkestä. Tyytyväisyys alkaa tästä hetkestä. Että jos sä voit oppia olemaan tyytyväinen siihen, mitä sulla on nyt. Ja samalla toki haluta enemmän sitä, mitä Jumalalla on antaa, koska Jumalalla on aina enemmän. Jumalalla on aina niin kuin jotenkin suuremmat tavoitteet ja korkeammat tiet. Ja hän haluaakin, että meillä voisi tulla sellainen autuas olotila, että me voitaisiin olla tyytyväisiä siihen, miltä meidän, niin kuin, tai jotenkin kokea sitä tyytyväisyyttä niiden ulkoisten asioiden kanssa, mitä meillä on, materiaaliset asiat ja niin poispäin. Ja kun on kyse hänen tahdosta, hänen suunnitelmasta, hänen asioistaan ja mihinkä hän on sinut luonut ja kutsunut, että meillä siinä voisi olla koko ajan sellainen palo, että joo, enemmän, lisää. Mä haluan laajentaa mun elinpiiriä, mä haluan valottaa lisää elintilaa ja mä haluan kasvaa, haluan kehittyä, haluan päästä eteenpäin sun kanssa, Herra. Haluan pystyä enemmän vastaamaan sun kutsuun elämässä. Että se meidän jano ja meidän nälkä olisi siihen, mikä on Jumalan sydämellä. Ja sitten me voidaan ihanasti lapsen lailla luottaa siihen, että Jumala kyllä pitää meistä huolen ja antaa meille kaiken, mitä me tarvitaan ja hän vahvistaa meitä tilanteessa kuin tilanteessa. Ja kiitos Isä, että just tänään sä tuot sun vahvistuksen jokaisen elämäntilanteeseen, että mikä haaste tahansa onkaan edessä, niin saa kokea, että sinun voima on läsnä. Sinä vahvistat. Kiitos Herra siitä, että sä et koskaan petää, sä et koskaan jätä, sä et koskaan hylkää, vaan että jokainen voi niinku sydämestään oikein sanoa, että kaiken minä voin sinua, Herra, koska sinä vahvistat minua. Isän Jeesuksen nimessä. Ja haluan toivottaa sulle ihanaa siunattua päivän jatkoa. Ota meihin mielellään yhteyttä. Lähetä sun rukousaiheita osoitteeseen info@arken.org. Lähetä mielellään palautetta, miten Jumala on vastannut näihin rukouksiin. Ja sun rukousaiheiden puolesta rukoillaan ennen kaikkea meidän parantumiskeskuksessa, meidän kokouksissa ja pastori Lindan rukoustunnissa, joka lähetetään ruotsiksi joka arkipäivä kello 2 Suomen aikaa TV Arken kanavalla YouTubessa. Ja välillä voi olla niin, että rukoillaan myös näissä lähetyksissä teidän rukousaiheiden puolesta, mutta sä voit olla turvallisella mielellä, että sun puolesta rukoillaan, vaikka sitä rukousaihetta ei otettaisi esille just täällä. Ihanaa siunattua päivän jatkoa ja muista, että just sinä oot Jumalalle ihan korvaamattoman rakkaan.